Hei, minä olen Esko Valkonen. Ja mä olen Leena. Haluamme toivottaa teidät tervetulleeksi Kaidankihon huviloille. Ensimmäinen mökkimme Kaidankunkku. Kaidankunkussa erinomainen savusauna, avanto, sopii vaikka kahdelle perheelle ja kokoisryhmille. Tässä toinen mökkimme Vaunuska, jossa on biljardi. Kolmas mökki Hapero ja Haperossa erikoisuutena infrasauna. Viimeinen mökki Kilpikonna, johon paistaa aurinko koko päivän. Tulkaa mukaan, voimme näyttää. Snowshoes. Voimaa puun halauksesta. Potkukelkka. Talvella mukava lämmitellä. Infrapunasauna. Biljardi. Tervetuloa savusaunaan. Grillikota. Relax. Tervetuloa.